Eli Teatterissa 2013 meneillään ja ketä te olette? Mika Kurvinen. Ville Virtanen. Ja te olette, Mä oon näyttelijä. ja te olette Raadissa. Joo. Mitä Raati tekee teatteriksessa? Raati katsoo esityksiä ja antaa pikaisesti palautteen noille ryhmille ja sitten myös etsii sieltä, täällä on vähän jaettavana niin kuin kunniamainintoja ja vähän rahaa jaettavana, niin etsii semmoisia, joita olisi kiva tukea, niin semmoista puuhaa. Mitä mieltä olette tasosta täällä? No tosi hyvä. Oikeastaan nyt on ihan päräytynyt fiilis. Äsken oli tosi hyvä juttu ja niin kuin, nuoret on lahjakkaita. Lahjakkaampia kuin silloin kun itse on. Onko teatterilla jotain merkitystä teille itsellenne? Onhan teatterilla iso merkitys. Se on sikäli hieno taideväline, että se pystyy reagoimaan nopeasti asioihin. Että se prosessi siinä, kun vertaa esimerkiksi leffaan, niin teatterissa voi ideasta esitykseen tehdä kuukaudessa, jos panee haisee, mutta leffasta tuppaa menee niin kuin 3-5 vuoteen, niin se on sikäli niin kuin hyvä keino haastaa ja puuttua epäkohtiin ja plus sitten tehdä niin kuin tuoreita tulkintoja klassikoista. Että se kontakti siihen live-yleisöön niin on se on haastava väline tuo teatteri, että se niin kuin, se on mahdollisuus saada semmoinen niin kuin kollektiivinen kokemus, joka on jos vertaa esimerkiksi leffan katsominen on henkilökohtainen kokemus, että se puhuu mulle vaan se Brad Pitt tai kuka nämä tyypit, mutta toi on niin kuin yhdessä siis ensemble ja tyypit, niin siinä on mahdollisuus semmoiseen niin kuin kollektiiviseen kokemukseen. Onko siellä vielä lisättävää? No siis tossa se aika hyvin tuli, mutta siis kun se kolahtaa, niin se menee suoraan luihin ja ytimeen ja se on niin kuin se vuorovaikutus, mikä siinä on, niin ei sellaista kokemusta saa mistään muusta taidemuodosta, mitä teatteri voi olla parhaimmillaan. Selvä. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos.